Suomen syrjäkylät ovat jo tyhjentyneet ja kirkkojen alttareilla hylätyt Jeesukset näkee seurakuntansa menneen, näkee maailmansa kadonneen ja kauas ohitsensa Euroopan edistyneen. Vain vanhukset ovat jääneet pihapoluille astelemaan, kohta vanhoihin hautumaihin heistä. Kyllä, hyvinvointivaltion puolesta nykymuotoinen Euroopan unioni pitää purkaa, mutta ei me kyllä ilman kansainvälistä yhteistyötä mitään uutta voida rakentaa, että kyllä me internationaaleja ollaan ja sanotaan ei tämmöiselle impivaaralaisuudelle. Yksinkertainen enemmistö seuraavassa eduskuntavaaleissa voi todeta, että liittymispäätös oli laiton ja tämä on mun message ja mä pyrkisin toimimaan siellä kaikin tavoin sen eteen, että Suomi pääsee irti tästä kolonialistisesta, militarisoituvasta, laajentumishaluisesta EU-sta valottamaan oman puolustuspolitiikan, oman turvallisuuspolitiikan, oman talouspolitiikan takaisin itselleen päätäntävallan. No, valitettavasti kilpailuttaminen ei yleensä huomioi sitä tavallista ihmistä, vaan se enemmän on sitä, että mitä halvemmalla saa, niin sitä halvemmalla otetaan. Ja jos sitten se on huonompi ihmiselle, niin sitä ei välttämättä oteta huomioon tässä. Rikkautta kasautunut pieniin ja harvoihin käsiin ja sitä tulisi jakaa tasaisemmin. Maailmassa on myös aika paljon epädemokraattisia rakenteita, joissa eliitti päättää, pieni porukka päättää ison enemmistön asioista. Ja mä olen sitä mieltä, että demokratiaa tarvitaan lähemmäs ihmistä ja paikallistasolle. Uussa ole mitään hyvää. Joidenkin kannalta sitten on hyvää. Saksalaisen vientiteollisuuden ja finanssikapitalistien kannalta se on loistava keksintö ollut, mutta tavallisen ihmisen hyvinvoinnin ja veronmaksajan kannalta huono toimeksiantosuhde. EU on semmoinen elementti, missä ei, mä en näe sitä, että sitä kautta tämä homma muuttuu. Mä laskin itse jonkinlainen sisi. Kai se johtui siitä, että olen venezuelalainen, latinalaisamerikalainen ja nimenomaan siitä tämä sisin työ on mulle tärkeä. Mä haluan mennä sisälle ja sitten hajoita sieltä sisältä. Me parece que está muy problemático esta situación donde los países no pueden hablar directamente, dialogar directamente con otros países, como para nosotros ahora la situación con Rusia. Ja koko aika enemmän lisii se, että se demokratia karkaa ja sen lisäksi tämä, niin kun, mitä kauemmas se karkaa kansalaisten päätäntävalta, niin sitä helpompaa on tämmöinen niin kun korruption pesiytyminen. Ja sitähän meillä on tapahtunut koko ajan. Det är jätteviktigt att folk, att väljarna har ett EU-kritiskt alternativ utanför den populistiska högern. Mä oon tehnyt semmoinen 33 vuotta vähävaraisten ihmisten parissa, mitkä on yleensä vammaisia ja vajaakuntoisia, niin niitä on nykyään helvetin paljon enemmän kuin ennen. Tällä hetkellä Euroopassa on 120 miljoonaa köyhää ihmistä. Suomen pitäisi pitää hyvät suhteet, hyvät kauppasuhteet, kaikinpuoliset suhteet Venäjään sen sijaan, että nyt Suomi riskeeraa erittäin isoilla panoksilla oman Venäjä-ystävyytensä tälle EU-tason. Too much politicians in the European politics who talk good things and they are good people, but they are incapable of doing the real change. EU:ssa on paljon ongelmia. Ja se, esimerkiksi se jäsenmaksu Suomelle on hyvin kallis. Ja se on yksi syy, minkä takia mun mielestä EU:sta pitäisi... Kumpani lauluna, regeläkö pääsee sinne Brysseliin? Ei, mutta se voi hyvin... Rege on niin solidaarista musiikkia, että sillähän voi hyvinkin tietysti... Se voi auttaa asiassa, kyllä. Se ei ole johdatusta, se ihmisten tekoa on. Ihmisten käsissä päättää, onko se